Moro moro! Täällä on pikku takatalvi tullut täällä Kuopiossa, niin en kuitenkaan ajatellut lähteä leikkimään tonne jotain pilikkisankaria, että eiköhän nuo kalat ole tältä talvelta niin kalastettu. Mutta tuossa tein kyllä uutta videoa vielä, niin katsellaan vähän minkälaisilla vehkellä tuli kallaa ja minkälainen ilma oli. Että tervetuloa videolle mukaan vielä! No niin, lähdetäänpä kahtelemaan. Niin tuossa oli aamuvuoro just, niin vähän vielä tässä uomupöhnässä ollaan, mutta katsellaan mitä suoha aikoo. Niin lähdetäänpä kahtelemaan, että ekana, että minkälaisia reissuja niin tuli tehtyä ja paljonko. Niin reissuja, niin tuossa laskin, niin aika tarkkaa oli noin 30 reissua tänä talvena, että aloitin tuossa uuden vuoden jälkeen pilkkimiseen, että yleensä tulee aloitettua, kun todella turvalliset jäät, niin tuon pilkkikauden. Todella 30 reissua, jokaista melkein tuli joku videopätkä kyllä tehtyä. Että pari semmoista reissua oli, että oli yksi tai kaksi ahventa tuli, että oli lähellä munatpataa, vaikka morjakin käyti. Tai morria aika paljon, melkein enimmäkseni käytin tätä morria. Pisin reissu oli todella tuo 32,24 kilometriä, että tavoitteena olikin, että tulee käveltyä 30 kilossaan. Niin ensi talvena muuten tulee muutos tähän juttuun, että ajattelin hommata tommosen potkurin, niin se varmasti auttaa, kun on semmosia hyviä kelejä potkurille, niin ei mene aikaa niin paljon tuohon kävelyyn, että sekin verottaa kyllä kalastusaikaa paljon, että jos kävelee. Sitten oli näitä muitakin aika lähellä 30, että ripaatin siellä kun lähin, niin tuli kyllä tosi pitkiä reissuja, että kyllä siinä aika hapoilla sitten oli töissäkin, mutta kunto kyllä parani tosi paljon, että aluksi lähti niin pienillä reissuilla ja sitten lopussa jakso kyllä tosi hyviä reissuja. Iso kala silmissä kiiluen, niin kyllä jakso sitten painaa kummasti kyllä siellä. Kyllä aika petollisia ilmoja on nyt, että pientä pakkasta tuli ja sitten vielä luntakin, että jos joku lähtee pilikille, niin kannattaa kyllä olla naskalit ja kaveria ja köyttäkin mukana, että ei kyllä ole enää turvallisia jäitä tällä Savon suunnalla. No niin, tästä lähdetään nyt kahtelemaan, niin millä sitä kallaa tuli, että kivahan se olisi tietää, että mitä sillä siiman päässäkin on, niin tässä nyt ekana on, niin taitaa olla MTX:n, niin morre, ja tässä on musta leppäkerttumorri, niin tällä tuli ainakin se 613 grammanen, että ihan pätevä peli oli kyllä tämä morri, että tässäkin rupesi kyllä sitä maalipintaa lähtemään, että alkoi menemään niin hoppeeksi niin tuo morri. Sitten tämä tietysti perinteinen niin kultamorri, niin tämä kyllä toimii niin melkein joka järvessä, että ne kalatkin näköjään arvostaa tuota kultaa, tai siis ainakin kullan väriä. Että sitten kuparimorri myöskin oli täällä aika humuspitoinen vesi täällä kallavella, niin tuo myöskin toimi aika hyvin. Ja sitten oli tämmöinen hopeamorri, missä oli oranssi pää, niin ilmeisesti se vähän semmoista särkeä muistuttaa, niin tämä oli kyllä tosi tehokas niin välillä ahvenelle. Ja myös kuha myöskin näköjään ottaa tuohon, että pieniä kokoja on kyllä nämä jotta 5-3 grammasia, että ei näköjään hirveän isojakaan aina tarvitse, että isompi kalakin voi ottaa näin. Joo, tässä katsotaanpa vähän tarkemmin, että millainen se oli se jiki, millä se meikäpoika sai se hirveä pedon sieltä. Eli siinä oli tämmöinen vekamoori, tämä oli sini-violettinen alun perin, mutta
siitä ajan saatossa tai oikeastaan ihan yhden talven saatossa, niin lähti kaikki maalit jo poikkeen. En tiedä, se ehkä oli hyvä juttu, niin tuli hoppeksi tuo morri. Ja siinä oli todella tuo Dragon Hitman jiki, tuommoinen hileä ja tummanvihreä. Tuo oli kyllä tosi tehokas, että jos morri niin ei ottanut, niin sitten tämmöinen isompi. Että joskus se morri ei silleen houkuttanut niitä isompia, että ne halusi jotenkin tämmöistä isompaa sitten, että mikä oli niin kuin eläväinen uinti, niin tuohon sitten ne heräsi ne isommat tulemaan. No niin, tässä lähdetäänpä kahtelemaan, niin aika vähän tulee tätä kumikalaa käytettyä ja tasuria oikeastaan ollenkaan, että kyllä tuossa kokkelin semmoisella 10-senttisellä väinötasurilla semmoinen oranssi kultainen, niin ei siihen mikään kala kyllä tarttunut, että semmoinen löysin sitten tämmöisen punakeltaisen pikkusen karvapyrstötasurin, niin siihen sitten otti kyllä, taisin pari kalaa saada, mutta se oli aika nihkeetä, niin sen takia käytän aika paljon noilla morria, että sieltä ruokakalat aina saa, että itsellä tarkoitus se, että saisi ruokaa tuota järvestä, että ei ole tarkoitus jotain catch and releaseä käydä kaloja kiusaamassa siellä, että ei muuta kuin pannu vaan, että se on tarkoitus itselleen. Niin tässä nyt kuitenkin on näitä jikejä, että mitä nyt käytin sitten yleensä keväämällä nämä on ruvennut toimimaan, että vähän niin kuin kesälläkin toimii, niin jotenkin se kala aktivoituu sitten, niin no paras nyt oli tämä tietysti tämä Dragon Hitman jiki, niin en nyt muista kyllä mistä ostin, taisi olla ehkä Ruodosta, niin Kuopio uusi iso Ruoto, että käyköhän siellä kahtelemassa ruotokauppa, niin sillä todella tuli tuo 684 grammanen ja 1429 grammanen ahven. Ja tuli sitten kyllä paljon muitakin sillä. Ja sitten niin Eymerille annettiin vähän positiivista palautetta, niin tämä värinen niin oli aika hyvä ja varmaan olikin paras lapiopyrstö, että siihen tarttui sitten myös kaloja. Ja yleensä silleen, että laski pohjaa ja sitten rupesi kelaamaan sieltä, niin kuin olisi kesällä virvelöinen, niin semmoisia aika nopeita kelauksia ja pysähdyksiä. Ja sitten tämmöinen twisteri, niin Rialinnasta ostin tämmöisiä pieniä ihan, niin pinkki ja valkoinen oli tosi hyvä, mutta kyllä sitten vihreä värikin toimi. Että mitä itse huomasin, niin tämmöiset sirppipyrstöt, niin ne oli kyllä tosi tehokkaita, niin vaikka sanotaan, että pitäisi olla tämmöistä kuolleen uinin niin talvella, mutta en tiedä kyllä itse. Että jotenkin toimi kyllä tosi hyvin tämmöinen, kun se pyrstö niin kuin vipaatti siellä, niin se houkutti sitten näitä kaloja. No niin, ja sitten tässä niin kuin vähän tuossa viime videollakin näytin kalapaikkoja, niin mitä itse olen jo oppinut täällä Pohjois-Kallavella, niin tuommoiset niinku penkat, että on niinku todella, todella syvää vesi, että semmoiset niinku on todella ison kalan paikkoja, että kannattaa oikeasti kokeilla, että syvissä vesissä ja niiden lähellä iso kala ui, että semmoisen opin täällä Pohjois-Kallavella, niin aika paljon kyllä opin tänä talvena tätä pilkkimistä lisää. Sitten sama juttu oli nämä patit, että kun oli todella syvää vettä siinä vierellä, niin siinä oli sitten hyviä kaloja ja saattoi olla sitten enemmänkin myöskin niitä. Ja sitten nämä luodot, niin kuin tuolla lukkeekin, niin internetissäkin kun laittaa, että Kallavedestä tietoja, että jopa kilo ahvenia, niin se on luotojen vierestä tullut, että kyllä se on totta myöskin. Että pitää olla syvää vettä, että mieluiten 20 metriä ja ylitekkiä. Siinä sitten semmoinen luoto, niin sinne ne vaan mennävät sitten. Yleensä pilkin semmoista 3-6 metriä, että tänä talvena ei tullut oikein kuha-juttuja, eikä oikein ole itsellä niitä kuha-onnistumisia kyllä tullutkaan talvella. Että yleensä sitä ruokakalloa ja ahvenia yleensä saapi vähän helpommin, niin on tullut enemmän kalasteltua.
No niin, todella kalastusalueita, niin itsellä oli niin tämä Julkula. Tämä on nyt lähialue, kun venekin on täällä ja itse asun täällä aika lähellä myöskin. Ja sitten Päivärannassa tuli käyttyä ja sitten Neulaniemessä ja sitten tällä Ripaatinselällä. Tämä nyt oli eka talvi tällä Ripaatinselällä, että oli kyllä positiivinen yllätys tämä paikka. Ja todella pelkästään Pohjois-Kalvella kalastin, että katso ensi talvella tuleeko käyttöä esimerkiksi tuolla Juojärvellä, kun porukat asuu siellä. Niin siellä voisi olla jännää seikkailla joskus. Niin. No niin, sitten tässä on näitä, katsotaan noita kalastussäitä, pilkkikelejä, niin se milloin tuli tällainen iso kala, oikeastaan ne tuplaenkat, niin tuommoinen, mitä tuossa kuvassa näkyy, niin se oli sateinen ilma, että vähän semmoista sumuakin tuli sitten, kun satoi niin kova. Alussa oli todella lunta satoa ja räntää ja jäätävää tihkua ja sitten tuli vettä, niin tämä oli aika vaikea sille keli, että sitten kun löysin sen ihan viimeisestä paikasta ne kalat, niin siinä sitten oli kyllä aika nälkäisiä, että hyökkäsivät aika nopeasti kyllä sitten. Laitoin tuon Hitman-jigin. Ja sitten oli tuo aurinkoinen ilma, niin silloin tuli aika hyviä kaloja, että voisi sanoa kyllä, että tämmöinen aurinkoinen ilma oli kyllä melkein paras keli ja sitten tämmöinen lauha keli, että tämmöinen koira-ilma, että oli plussaa ja matalapaine, niin silloin kyllä kalat oli nälkäisiä. Ja sitten kun oli kovempi pakkanen ja semmoinen korkeapaine, niin silloin kyllä huomasi, että oli paljon nihkeämpää tuo syönti. Että sitten tämmöinen pilvinen keli. Tämäkin oli tuntu, että oli kohtuu hankala sitten, että en tiedä. Täällä on aika tumma vesi täällä Pohjois-Kalvella, että vaikuttaako se sitten, että on vähemmän valoa siellä, niin ne ei ole niin aktiivisia. Ja sitten puolipilvinen oli kyllä aika hyvä keli, että silloin tuli ihan hyviä saaliita kyllä. Että semmoista niin pilikkikeleistä. Niin. Sitten kalastusajoista, niin alussa niin todella kun aamuvuoro loppuun niin joskus keskipäivän aikoin, niin aika huonoja saaliita tuli kyllä, että jäi sitten videot aika kehnoiksi, kun ei tullut kalloa, mutta sitten tuossa emännän, niin heitin töihin tuossa pääsiäisenä, niin tuli herättyä jopa 5 aikaa ja sitten meni heti kallaan, niin huomasin, että tämähän se on se aika, että todella sen takia ne ammattilaisetkin, niin 4 aikaa heräävät ja menevät sitten tuonne kallaan, että en tiedä kyllä itselleen ihan kyllä ehkä ammatiksi haluaisi, että jotenkin aika yksinäistä siellä olla kyllä pimeässä ja kylmässä, niin kello 4 aamulla. Ja sitten tämmöinen iltapäivän syöti oli tämmöisiä maagisia päiviä, että joskus 3 aikaan niin rupesi niin hurjia syöntiä tulemaan. Niin kun se jätti ahven, niin se oli siinä iltapäivän aikaan, niin siinä oli nopea semmoinen syönti ja todella tulinen, että kalaa kyllä tuli, että mutta se oli todella lyhyt aina se syönti sitten kuitenkin. No niin, semmoinen pätkä tähän vielä, että yritetään tässä vähän joka viikolle kuitenkin yrittää joku video, että ei ihan kuole tämä kanava täällä. Nyt kun on hyvin lähtenyt, kiitos muuten teille, että olette tilanneet, että yritetään päästä siihen 400 ja sitten vaikka kesällä 500, niin saadaan pari bonusvideoa, että muutamia juttuja on kyllä tulossa, että pysykää mukana ja katsellaan, mitä tässä vielä keksittää, että viime vuonna todella 12. päivä toukokuuta pääsin vesille, että saattaa mennä aika lähelle tänä vuonnakin ja voi olla jopa myöhemmin, että nyt on tämmöistä ihme takatalvea ja aika kylmä ollut tämä talvi myöskin, että ennätyskylmä. 36 astetta oli enintään pakkasta, että silloin kun itse synnyin, niin silloin oli niin kylmää viimeksi, että siitä on jo 37 vuotta. Mutta kiitoksia, että katsoitte tämän videon ja
palaillaan ensi kerralla ja laittakkehan tilaukseen kanavaa ja peukkua, jos miellyttää. Se on moro.